Infront Active Traderi on mahdollista tilata myös lisäpalveluina, muun muassa reaaliaikaisia markkinainformaatioita eri maailman pörsseistä. Ja niitä pystyy ottamaan tilaukseen tuolta oman profiilin kautta, eli ohjelmiston oikeasta yläkulmasta tuo kolmen pisteen takaa omaan profiiliin ja täältä sitten etenemään mitä sinne haluaa ottaa. Eli jos nyt katsotaan vaikka tuolta jenkkimarkkinalta, jos halutaan esimerkiksi ottaa tuommoinen USCBOE sinne mukaan ja sitten etenemällä checkouttiin, niin päästään eteenpäin. Ensin jälleen kerran pitää hyväksyä palvelun ehdot ja klikkaamalla Next mennä eteenpäin. Tämän jälkeen se näyttää sitä kuukausittaista kustannusta tai veloitusta ja ensimmäistä maksuerää. Eli jos tilauksen laittaa päälle kesken kuukautta, niin siihen tulee ensin maksettavaksi osakuukaus ja sen jälkeen vielä koko seuraava kuukaus, eli se on se ensimmäinen maksu. Klikkaamalla tästä Next päästään sitten syöttämään niitä luottokortin tietoja ja tuossa alla näkyy ne hyväksytyt luottokortit, mitä palvelussa pystyy käyttämään. Ja täyttämällä luottokortin tiedot, nimi, se luottokortin erääntymispäivä ja CVC-numero, niin pääsee sitten prosessoimaan sen maksun ja tekemään tilauksen. Jos heräsi lisää kysyttävää tai haluat lisätietoja palvelusta, niin otethan rohkeasti yhteyttä Nordnetin asiakaspalveluun.